Also, pois. Yksi poistuvat kaukaat. Akku. Kato mistä, ampuu tilat jostain. Tähän kun sais. Mun täytyy akku vaihtaa. Onks toi omii toi, mitkä tässä räiskii? Tos edes vai? Ei mun mielestä. Ui saatana! Ih vittu mä tipuin. Ihan vittu turhaa. Tuli, tippusko Aatu koko? Edetkö? Aatu, vittu koko, ette liikkuva mihinkään. Epäin. En. Ampu sit sieltä toiset laitat. Mulla ei ole mitään hajumista. Onneksi ne luulevis, että mä oon tossa puskas. Idiot! I'm sorry! You just get straight in my way! Kokeile nyt, kokeile, kokeile! Vittu, kato sitä. To toisen aseman KK, dead. Okei, okay, no niin, anna laulaa. Nyt, anna mennä. Aha. Mitä se mun kekko siinä? Kuto? Älä tuolla auton viehe. Autolla omia! Se tuhottiin tää puolimmäinen. Tämä. Joo! Rekkaas kun 80 toimii. Tää ei. Kohta ampuu tuolta vasta pois. Ampukaa se pois ei tää paska. Green testit, green testit, miten hyvää. Sä ampuu tätä autoja alta. Se ampui sieltä autoja alta. Nyt näkyy rätti. Taas tippuu, taas tippuu. Pois, pois. Älä ei ole niinku. Mistä kana? But you can have the paddle. It was nice. I feel very alone with you. I was behind the bushes. Yeah. I'm just waiting for you.
Teitä niinku rankaistaa. Ihan oikein. Jos kuolit, kävelet kotiin. Vielä mahtuu jengiä, että aina onko tyhjä kokonaan! Kyllä te pääsit. Ei. Lupaa, että me tultiin tänne neljällä, että ei ole kaksi. Äijät. Hei, otaks kiinni. Tässä on tällainen tuli. Okay. Please come down. Then take your hat off. Hat off. We're gonna hood you so you can see the shit. Okay. Is it okay? Is it good? Yes. We will give you your equipment back. Joo, ne tuli katsottua. Mä telotettua puhuttiin paskaa. Ja vähän syötyä, ei juotu kahvia. Soitettu vaasalainen kyllä. Se toimii taas. Tuntuu vähän väärin. Joo, tää on tällainen melko puhdistava kokemus. On tosi mukavaa, kun Lauri kuvaa mua omiin kotivideoihinsa. Hauska kotiin. Se on kuvannut jo 100%.